Tervetuloa taas videon parin ja tällä kertaa opetan teille mistä saa actionin ja miten sitä käytetään. Se on Game Recorder kautta Screen Recorder ja sillä voi myös live-striimata, mutta en ole oikein nyt sitä kokeillut. Mutta menette Googleen, kirjoitatte Mirillis. Näin. Tänne pitäisi tulla tällainen Mirillis Enjo The Ultimate Gameplay Recording, Streamin ja Screen Recording. Painatte tästä Action. Tänne pitäisi tulla Buy Now ja Free Trial. Koko versio maksaa $25 ja ilmanen ei mitään. Ja ilmaisessa tulee Screen Recorder pelkästään. Ja sitten painamme tätä Free Trial. Odotamme vähän aikaa. Tähän pitäisi tulla tällainen, tallennatte tiedoston ja teette kaiken sellaisen. Sitten tänne pitäisi tulla tällainen punainen pallukka, missä lukee Action. Painatte sitä, minulla onkin tässä jo auki. Niin tällainen pitäisi tulla, näitä nyt ei teillä ole ollenkaan. Mutta tällainen pitäisi tulla, jos te olette ostanut, teillä on tuo. Minä en pysty tuolla nauhoittamaan mitään, mutta tällä pystyy. Tämä on tällainen, millä voi ottaa kuvia näytöstä tai jotain sellaista, en muista. Mutta mennäänpä itse asiaan. Eli tästä sinä pystyt laittamaan tästä video size, niin sen minkä laatuisen videon teet. Minä käytän 1080p, kun on siihen resursseja ja pystyn. Jos ei niin hyvä kone ole, niin sitten tietenkin pienempi toi laatu. Sitten tämä Framerate, video Framerate, niin kannattaa pitää tuossa 60 ja muutkin asetukset. Ja jos haluatte rekordaa mikkiänne, niin pistätte tästä Always Recording. Tästä saa myös sitä Do Not Record ja Record on the Button. Ja täällä on tämä live-striimi. Tätä en ole oikein vielä kokeillut. Tässä on ääni. Sitäkään en ole täällä on, siis olen kokeillut. Siis täällä on juuri nämä mikrofonin ja muidenkin asetukset. Eli F10, kun painat, niin voit tallentaa pelkkää ääntäsi. Sitten tässä on joku, mistä en tiedä mitään. Tämä on se, jos sinulla on webcam ja haluat käyttää, niin painat F12. Ei, kun screenshots. Anteeksi, nyt tulee vähän feilejä, mutta siis tarkoitin screenshottia. Voit ottaa screenshotin F12 näppäimellä ja sitten sen tulee tänne näin, jota voit käyttää videoissa. Sitten täällä on asetukset, kieli, kaikki. Suomea täällä ei ole. En ole ainakaan löytänyt, mutta kun englanti on minun mielestä parempi, niin en tarvitse käyttää. Täällä on tätä video qualityä, eli sitä videon qualityä, kyllä te ymmärrätte. Niin siitä se kannattaa olla tuossa normaalilla, se ei paljon vaikuta. Ja input range tuossa 0-255. Sitten nämä, näitä nyt ei hirveästi tarvitse säädellä. Ja tämä on se webcami. Tämä on se webcami. No, minulla nyt ei ole webcamia, mutta täältä laitatte sitten samalla lailla kuin mikrofonista, eli laitatte, että Always Record, jos haluat sen webcamin. Tässä on äänet. Näitä nyt ei tarvitse koskea. Noi on ihan hyvin. Mikrofon settingsit täysillä, kun kuuluu ainakin mikrofon ja näitä ei sitten tarvitse, paitsi täällä voit vaihtaa sitten näitä nappuloita, että mistä haluat sen alkavan tallentamaan videota. Sitten kun olet tallentanut, niin painat takaisin F9, niin tänne pitäisi tulla tällainen video. Sitten kun painat videota, niin tänne tulee tällainen, tai täällä on tämä YouTube, mutta painat videota, sitten tätä, niin voit laittaa sinne YouTubeen sitten alkaa. Minäpä näytän. Tästä menette YouTube. Sitten voitte laittaa täältä kaikki asetukset, kaikki tällaiset. Ja sitten
annat sen vain renderöidä ja uploadata sen YouTubeen ja se on sitten siinä. Tämä on aivan samanlainen kuin Screen Recorder, mutta siis pelejä, sellaisia pelejä, mitkä ei ole screenillä. Esim. Tällä voi Flash-pelejä rekordaa ja tällä voi esim. Kaikkia Battlefieldia, Minecraftia fullscreenillä. Tämä maksaa siinä sen $25, mikä ei ole minun mielestäni paljon, eli 20 €-22 €. Se ei ole minun mielestä paljon ja olen tämän ostamassa, kun vaikuttaa hyvältä. Tällä olen kaikki videonikin nauhoitellut ja uploadannut YouTubeen. Toivottavasti tästä oli apua ja nähdään taas ensi videon parissa. Se on minun puolestani moro moro.